asiassa hyvä ajatus, koska sit sä voit käyttää niitä myös erikseen. Sä voit käyttää mekkoa erikseen, takki erikseen. Se on esimerkiksi tosi fiksun näköinen farkkujen kanssa, se takki. Joo. Ja kun sen tekee sun oman mallin mukaan, niin ja hyvin sellaiseksi vähän niin kuin ajattomaksi, niin tästä hetkestä 20 vuotta eteenpäin, any day. Joo. Kyllä, kyllä, kyllä. Minkälaista kangasta sä olit ajatellut? Onko sulla kangas jo valmiina vai aluksi kattonut meidän varastoi sitten tuossa myöhemmin? Joo, no mulla on täällä lookbook, eli mulla on otettu kuvat näistä vaatteista, mitä me ollaan tehty. Niistä saa myös ehkä ideaa siihen kankaalle. Suomalaisilla on vähän sellainen style, että valitaan sellainen aika yksivärinen, yksinkertainen niin kuin kangas tietyllä tavalla, jotta sen voi yhdistää sitten monimutkaisempiin kuvioihin, monimutkaisempiin mekkoihin, paitoihin ja näin edelleen. Itse mä rakastan sitä, että kun on bolse ja ostaa sellainen kangas, missä on tosi voimakas kuviointi, ja sit yhdistää sen kanssa yksinkertaisempia juttuja. Joo. Mä käytännössä aina, kun mä itselle teen, niin mä teen kirkkaista, monimutkaisista, värikkäistä kankaista, jotka on eettisesti tuotettu. Puuvillaa, pellavaa, silkkiä, muita luonnonkuituja. Joo, hamppua ollaan käytetty kans jonkun verran hamppukangasta meillä täällä, mutta se ei ihan niin suosittu ole kuin noi muut, mitä mä tuossa aikaisemmin niin kuin luettelin. Ja sellainen, kun puhutaan tällaisista käsin tehdyistä vaatteista, niin sen kankaan tiheys on hyvä myös olla vähän semmoista paksumpaa, jotta se kestää myös käyttöä. Et ei ihan mistään semmoista lirppalarppakankaista ruveta kyllä tekemään. Joo. Et se on hyvä olla sieltä oikein semmoista niin kuin kunnollista kangasta. Kyllä. Joo. Joo, pahoittelu tuossa aika lähellä tuossa Töölöntorin puolella, niin sieltä tehdään vähän tietöitä, niin joskus saattaa kuulua vähän autoja ja ääniä muuttaa, mutta ei me niistä välitetä. Okei. No, mä ehkä suosittelisin, että kun me katsotaan kohta vähän sitten sitä lookbookia, me voidaan sen jälkeen käydä tuo meidän kangasvarastolla vähän katsoa kankaita. Meillä on erittäin hyvät alihankkijat, jotka toimittaa meille sitten just sellaisia kankaita, kun halutaan melkein niin kuin kaikissa sateenkaaren värissä, että you name it. Itse asiassa tällä hetkellä tällainen vaalea, vähän violetti, tällainen niin kuin vähän laventelin sävy, niin tää on niin trendikäs, että se voisi olla kenties yksi vaihtoehto, mitä voisit miettiä. Tää ei ole meidän omaa mallistoa, tää valitettavasti tää neuletakki. Meillä on erikseen tällainen neuleita tekevä alihankkija tuossa Viron puolella, jolta ostetaan kaikki Virossa käsin tehtynä, tuotettuina, että näitä voi kans tilata täältä sitten meiltä. Joo. Se vaatisi ihan erilaisia sijoituksia sitten taas hankkii tavallaan kokonaisen semmoisen koneiston, neulekoneiston, millä pystyy sitten tuottaa niinku neuleita. Mutta tää on niinku next best thing, mitä mä oon löytänyt, joka toimii tavallaan meidän linjaston kanssa niinku hyvin yhteen. Joo. Mutta mä ajattelin, että tehdään sulle sellainen kirja, johon mä otan sun mitat. Ja sen jälkeen voidaan vähän funtsia sitä, että minkälainen se voisi olla mahdollisesti se sun asuste, mitä ruvetaan tekemään, katsoa sitä lookbookia ja sitten niitä meidän kangasvalikoimia. Mutta otetaan mitat seuraavana. Ja mä otan sulta kaikki mitat ihan vaan sen takia, että mikäli joskus haluat teettää jotain muuta, niin meillä on olemassa joku mittapohja, millä me voidaan sitten lähteä liikenteeseen. Ja jos haluat esimerkiksi tehdä meidän kanssa joskus vaikka hatun, niin löytyy päänympärysmitatkin sitten siihen. Joo, hyvä. Sulla on itse asiassa ihan tosi hyvät vaatteet tällä hetkellä päällä, nuo farkut ja teepaita, me saadaan hyvin otettu nämä mitat. Sellaisen asian vielä kysyisin, että kun otetaan tuosta rinnan ympärysmitta, niin onko tämä sulla luonteva rinnan ympärysmitta, mikä sulla on nyt, koska
kasvojen kokonaismitta otetaan noin, kyllä. Tämäkin on vaihtelee tosi paljon sen mukaan, että miten toi hiusrajat on asettu, että tämä on tossa nyt 22 senttiä. Sitten periaatteessa on niin kuin leuhuan kärki. Sitten mittaan vielä sun ihan päälaata tuonne korvan kärkeen asti. Katsotaan taas toiselta puolelta, onko sama vai onko siinä vähän niin kuin jotain heittoa sitten. Ihmiset ei ole ihan symmetrisiä, se kuuluu osana siihen meidän kauneuteen, että ei olla ihan symmetrisiä. Noin, sitten päästään. Otetaan seuraavana toi sun kaulan ympärys. Sulla onkin aika pitkä. Kaula. Joo, kyllä. Tämä on 30,5 cm. Ja tuosta leuvan kärjestä, kun mittaa vielä tuonne ihan alas asti, niin se on sitten se 18 cm. Mä kirjoitan nää tähän ylös samalla. Meillä on toi tommonen koko kropan kuvataulukko tossa, niin tää sellainen, että yleensä toi etusormi on noista toi
viisin sormi. Joo. Takaa toi toinen käsi kanssa, niin saadaan siitä noin kanssa sormat, että mitta. Joo, se on tää pikkurilent on 6 senttiä. Ja sitten se siitä alkaa vähän kuin sentillä menee aina eteenpäin. Sitten, kunnes sitten huomataan, että näähän on yleensä saman pituiset nämä nimetön ja etusormi. Kaikki.
muistaa, että miten päin tätä hommaa tehdään. Siitä tätä reiden mittainen farkut on sen verran tyköistävät, että ne tuskin antaa mitään lisää siihen. Sitten tuosta polven kohdalta vielä tämä mittainen. Ja puhkeen leveämmältä kohdalta tuosta sitten. No joo, kyllä, kyllä. No, saatiin sekin sieltä. Minkä kokoinen jalka sulla on? 39. Hyvä. Se on muuten kanssa yleisiä. Sorry.